päivää ennen kauden alkua. Jokereilla ei ole tällä hetkellä ykkösmaalivahtia. Viime kauden pörssirohmuista suurin osa pelaa muualla. Samoin pudotuspelien maalihait. Tuomasin lähdön myötä myös maalivahtitilanne on repaleinen. Silti Jokerit kuuluu suosikkiporukkaan. Vain mestaruus kelpaa, vaikka se on Filppulan, Lindin, Metropolitin ja Tuomasin lähdön myötä tehty hyvin vaikeaksi. Tuoreen Jokerivalmentaja Valtteri Immonen on lyönyt päänsä pahaan paikkaan. Mähän on ihan täysin väärä mies vastaamaan tuohon, että onko mulla karismaa tai jotain muuta, että kestääkö kantti tai jotain. Siihen tietysti voi vastata tähän kysymykseen, että sitä mä en epäile. Hän on kuulunut Westerlundin, Summasen ja Jortikan valmennustiimeihin. Vaden kanssa hopeaa valmentanut Hannu Jortikka on palannut Turkuun ja nostaa TPS:n yhdeksi suosikeista. Oulun Kärpät on kuitenkin ylivoimainen mestarisuosikki. Kolmatta peräkkäistä mestaruutta hakeva ryhmä on rakennettu jalustalle, joka kestää. Pieni vaihtuvuus ja se, että lähes sama ryhmä on ollut jo 3 kertaa loppukahinoissa peräkkäin, saattaa viedä triplaan. Tämä on mediapeliä, että me ei anneta sen meidän toimintaa ja tekemistä häiritä. Meidän täytyy vaan keskittyä siihen omaan tekemiseen, ennen kaikkea uskoa siihen omaan tyyliin tehdä töitä. Alkavan kauden mielenkiintoisimmat yllätyskortit ovat Tappara ja Blues. Tapparan kanssa kultaa ja 2 hopeaa kaapannut Jukka Rautakorpi otti ohjat. Kultajukan Tappara on siirtomarkkinoiden ainoita selkeitä voittajia. Myös Bluesin kaappaukset ovat kovia. Steve Caria ja Esa Pirnes tuovat uskoa. Raimo Summanen ja Jukka Holtari toimistossa sekä Kari Heikkilä penkin takana intelee voittavaa jääkiekkoa. Näin alkuun näyttää, että Tepsi on kova, Jokerit on kova, Blues on kova, Tappara kova. 6 Suomen mestaruutta voittaneen Mikkolan sanaan on uskominen, sillä pelaajakadon aiheuttama tasoero on tehnyt 9 muusta joukkueesta sivullisia statisteja. SM-liiga on tällä kaudella ennätys suuri, sillä mestaruutta tavoittelee 14 joukkuetta. Yksikään joukkue ei putoa liigasta. Seurojen määrän kasvusta huolimatta runkosarjan otteluiden määrä pysyy ennallaan. Kärpät jahtaa jo 3. perättäistä mestaruuttaan. Oulaisten tavoin myös TPS on voittanut 2000-luvulla 2 mestaruutta.